Vedon bronssijoukkueessa tänä kesänä. Mikko Hauttala. Ja seuraavana Juha Suoralla. Sen jälkeen joukkueen kapteeni Timo Rantavalikka. Ja seuraavana jopelipaikansa seisoneena Tuomo Lennmark. Ja seuraava pitäjälisaaja Pekka Hietakangas. Ja seuraava mitalin saaja, Perttu Hautala. Ja jokerin osastolle, Jere Dahlström. Kotikuskisassa ainoa juoksulyönyt Janne Mäkelä. Ja tässä on aattokuskisassa menee sen takia muutkin lupaisettuja tietää. Seuraavana Juha-Matti Matilainen. Ja paikalla on ainakin Teemu Isokoto. Ja lisää vielä Markus Sammenautio. Viimeisimpänä pelaajapuolelta ja nuorimpana Matias Rinta-Aho. Kysytään sen johto puolelle Riku Lehto. Riku Lehto, hän on kyperistä ja siitä heti pronssiin. Viemäkoppelin johtaja Vesa Liitola. Ja valmentaja Kari Kleemola. Ja
joukkuejohtaja Heikki Seppänen. Ja sitten ulkopuolelle huoltaja Timo Ahopelto. Ja joukkueen lääkäri Hannu Selvi. Näin maailmanvarsi meni aika tyhjäksi, jotakin jäi. Eli Risto näyttää, että Veron puheenjohtaja Tuomo Hovila saa mitalinsa. Varsin ansaittua. Ja tämä on Viina Jaakinen. Tällä puolella ei tullut, mutta johtopuolella tullut. Näin hyvä yleisö. Kiitoksia tästä kaudesta.